Millä perusteella sä arvioit, onko joku tuote halpa vai kallis? Tarvit aina jonkun vertailukohdan, eli ankkurin. Päätimme selvittää, miten nämä ankkurit vaikuttaa. Lähdettiin Helsingin kadulle ja tehtiin ihmisille pieni koe. Annoimme ihmisten nostaa haavista satunnaisen numeron ja sen jälkeen kysyimme heiltä 2 kysymystä. Sitten katon, mitä siinä lukee. 25. Onko digitaalisen mainonnan osuus kaikesta Suomessa tehtävästä mainonnasta isompi vai pienempi kuin tämä luku, minkä sä nostit sieltä? Isompi varmaan. Ja 2. Mikä on digitaalisen mainonnan osuus kaikesta Suomessa tehtävästä mainonnasta? Mä sanoisin 86-90. Tulokset vastasivat odotuksia. Jos sä haluat tietää, miten sä voisit hyödyntää esimerkiksi ankkurointia sun liiketoiminnassa, niin varaa ilmainen markkinointistrategiapalaveri.